Yes, no niin. Morjens taas kaikille. Se olisi MK täällä pitkästä aikaa tällaisen blogin kanssa. Ja itse asiassa aion nyt puhua aiheesta, joka on ollut aika pitkään mielen ja kielen päällä niin sanotusti, että olisi oikeastaan voinutkin ottaa tämän aiheen puheenaiheeksi paljon aikaisemmin, mutta kaikenlaista muuta on jostain syystä vaan sitten tullut tielle. Kuitenkin tässä pari päivää sitten YouTube käyttää Niilo22, jonka varmaan aika iso osa kuitenkin tuntee, niin teki videon, josta sitten taas ajatukset herästän asian kannalta. Ja ennen kuin siirrytään itse aiheeseen, niin sen videon lisäksi, minkä just mainitsin, niin mä linkkaan myös Kaikkosen Aaron ja Puttukoiran videot liittyen aiheeseen tuohon kuvaukseen alas. Ja mä en tiedä, tuuks mä hirveästi saatan mainita vielä jotain videolinkkejä tässä videossa, että mä en ole suunnitellut oikein mitä mä tässä sanon. Mä kuitenkin suurin piirtein tiedän mitä kaikkea mä aion sanoa, mutta jos kuvauksesta ei löydy jotain videolinkkiä, minkä mä mainitsin, niin se johtuu siitä, että mä en löytänyt sitä, koska mä en ole varma, että löydätkö tiettyjä videoita välttämättä tuolta tuben puolelta. Mutta niin, mistä mä siis aion puhua? Sillä en ole varma, kertooko otsikosta suoraan, mä en vielä tiedä, mihin muotoon mä sen laita. Mutta mä aion puhua siis siitä, miten Tubecon kohtelee tiettyjä ihmisiä, tiettyjä suomalaisia YouTubettajia tässä suomalaisessa Tube-yhteisössä. Ja Tubekonejahan on siis nyt ollut 2 tähän asti, kuten suurin osa myös tietää. Ja suurin osa varmaan myös tietää, mikä Tubecon on. Eli siis jos joku nyt ei tiedä, niin tällainen suuri suomalainen YouTube-tapahtuma, että sitä mainostetaan missiin Pohjoismaiden suurimpana Tube-tapahtumana tai jotain. Ja 2 kertaa nyt siis ollut elokuussa Helsingin Hartwall-areenalla näinä vuosina. Ja siellä on sellainen palkintogaala-tapahtuma, vois kai sanoa, kuin Tube Awards. Ja siellä sitten on eri kategorioita, kuten vuoden miesvlogaaja, pelikanava, naisvlogaaja, nönnö. Ja sitten siellä on myös sellainen kategoria erikseen nimeltä yleisön suosikki. Ja miten se on niinku erikseen, niin käsittääkseni, mä en tiedä tarkalleen, miten nämä äänestysprosessit siellä menee, mutta Tubekonin sivuilla voi vissiin esimerkiksi vuoden miesvlogaajaksi äänestää niin kuin 1 3 vaihtoehdosta, tuo oli vain esimerkki. Mutta toi yleisön suosikki on siinä mielessä kategoria erikseen, että siihen voi kirjoittaa kenen tahansa nimen, että ihan ketä tahansa pystyy äänestämään, ei ole mitenkään rajoitettua ja niin edespäin. Niin nämä yleisön suosikit ovat olleet viime vuosina Marko Boikasi 7 ja sitten mainitsemani Niilo22. Ja sama asia on tapahtunut nyt 2 kertaa. Ehkä ihan pikkusen eri tavalla, mutta about samalla tavalla nämä molemmat kerrat, kun Tubecon on pidetty, joka on varsin kyseenalainen asia ja sinänsä ihmettelen, että miksi tätä ei ole oikein otettu suuremmaksi puheenaiheeksi, etenkään suurempien tubettajien toimesta, siis suurempien tubettajien kohdalla tietysti meinaa niin kuin heitä, joilla on enemmän tilaajaa, että niin kuin luvulta suurempien, joilla on paljon katsoja ja näin edespäin. Koska niin tässä nyt on käynyt, on, että no Marko Boillehan kävi niin silloin, että kun hän voitti sen palkinnon, hän ei tietenkään saapunut paikan päälle, koska Marko Boihan asuu Porissa päin. Ja hänellä varmaan oli jotain rahallisia ja niin kuin matkallisia esteitä sitten. Että hänen Tubekoniin päässyt kuitenkin sitten suorassa lähetyksessä ihan luvattiin tälle, että lähetettäisiin sitten nämä palkinnot tai palkinto. Mä en edes tiedä tarkalleen mikä se oli, mutta että se lähetettäisiin sitten Porin sieltä niin kuin jonkin ajan sisään. Ja kului sitten todella pitkä aika. Ja sen aikana niin ylilauta, eli vähän niin kuin Suomen 4chan, jos joku ei nyt tiedä, vaikka uskon, että haluat kaikki tietää tämänkin, niin siellä heräs aikamoista keskustelua ja siitä syntyi sitten semmoinen paskamyrsky, kun kaikki ihmetteli, että missä tämä Marko Boin palkinto on. Että mihin se nyt on joutunut, kun ei ole vieläkään kuulunut. Kun mä en muista, että kuinka pitkä aika siinä meni, mutta sitten syntyi semmoinen aika turha paskamyrsky oikeastaan, koska puhuttiin siitä, että mä en tiedä, miten se koko juttu meni, mutta puhuttiin siitä, että Marko Boin pleikkari on varastettu erään henkilön toimesta. Mutta niinhän se ei ollenkaan mennyt, että se oli aikamoinen väärinkäsitys, joku trollauskin vissiin. Mutta vaikka siitä tiedä sen enempiä yksityiskohtia, niin sen mä ainakin tiedän, että
PS4 ei todellakaan ollut se palkinto Markovoille, vaan jotain paljon paljon halvempaa. Mikä mun mielestä todella typerää, kun ottaa huomioon, että kaikki nämä miesvlogaajat sun muut sai oikeasti sadan, siis ei nyt sadan, vaan satojen eurojen edestä tavaraa, kuten esimerkiksi joku uuden kännykän ja konsolin sen sellaista, että siihen verrattuna Marko voi taisi saada jotain karkkia, mitä ilmaiseksi jaettiin Tubeconissakin ja jotain kämäsiä kirjoja, jos muistan oikein. Itsessään todella naurettava juttu ja myöskin siitä syystä niin ylilauta järjesti itse sitten tällaisen keräyksen. Mä en muista kuinka paljon rahaa he ekalla kerralla saivat, mutta niin paljon rahaa, että he oikeasti sitten saivat Marko Boylle tämän PS4, mikä oli aivan, niin kuin, aivan äärettömän hieno ele. Ja jos mä löydän tosiaan ton videon, missä näkyy, kun tätä Marko Boylle toimitetaan ylilaudan toimesta, tää Pleikka Nelonen ja olikohan se jotain pelejäkin vielä mukana ja näin, niin mä laitan sen tuohon kuvaukseen alas, että just tää video on se, mikä nyt vähän on, että löydänkö vai enkö, mutta näin sitten, että he ketkä äänestivät Marko Boyta voittajaksi, eli ainakin suurin osa tuli varmasti sieltä ylilaudalta, niin he niinku sitten oikeasti hommasivat tämän oikean palkinnon, vois kai sanoa, Marko Boylle. Tämä on kyllä hyvin hienoa tietysti ylilaudalta ja näin, mutta se on samalla semmoinen keskari Tubeconille siinä, että niinku, kun niinku ihan ensiksi siinä kestää ihan vitun kauan, että saa edes palkinnon toimitettua ja sitten se onkin tuommoista krääsää. Että se oli tosi hyvin tehty ylilaudalta. Ja sitten sama asiahan tosiaan toistui tänä vuonna Nilo 22 kohdalta. Ja tässä mä vaan en tiedä, että saiko Nilo 22 edes yhtään mitään tuot Tubeconista. Että käsittääkseni hän ei ole sitä missään niinku videolla maininnut. Että viimeksi kun katselin hänen videoitaan, niin hän sanoi jossain videossa, että ei ole vieläkään tullut Tubeconilta sitä palkintoa. Ja siitä hän on niinku Jesus Christ, joku yli kuukausi joku se pidettiin, että, tai siis enemmän, mitä mä nyt, eli sen siis pari kuukautta, niin eiköhän käsittääkseni ole saanut yhtään mitään, ja tällä kerralla sitten ylilauta toimitti aivan järkyttävän lahjoitussetin, siis tosi hyvässä mielessä järkyttävän, koska etenkään ylilaudalta tai keneltäkään tahansa mä en tällaista, tai ei kovin moni muukaan varmasti voisi uskoa, että he niin kuin keräsivät rahaa noin 2000 euron edestä, aivan huikeeta. Ja sinä päivänä, kun Niilo sai nämä palkinnot, niin mä oikeastaan ihan huvikseen soitin kaverini kanssa hänelle. Ja me oltuis siis katsottu vielä sitä videota, missä näkyy, että Niilolle toimitetaan nämä tavarat. Me soitettiin ihan huvin vuoksi vaan saunailan aikana niin Niilolle silleen muuten vaan jutellakseen. Ja sitten kun puhelimessa vaan kuuli, kuinka iloinen hän on ja mitä kaikkea hän on saanut, niin siis mä en edes meinannut uskoa sitä. Mä uskoin, että hän trollas tai jotain. Sitten kun mä katsoin sen videon, niin täytyy kyllä vaan sanoa, että mä olen ihan ällistynyt siitä. Ja vielä enemmän hatunnostoja lähtee ylilaudalle sitten, että no, ylilauta nyt on maineensa mukaisesti semmoinen paikka, missä ihmisistä puhutaan pahaa ja näin. Ja mustakin ollaan siellä puhuttu pahaa. Joskus en tiedä, löytyykö sieltä enää mitään minusta. Mutta ihan vitun sama. Arvostus ylilautaa kohtaan on niin kuin aiemmin ollut ehkä jossain tässä aika pohjalla just tällaista juttujen takia, mutta näiden kahden lahjoituksien myötä, niin täytyy kyllä sanoa, että kyllä arvostus nousi aika paljon ylöspäin, koska se siis ihan oikeasti, ihan huikeeta, en voi vaan muuta sanoa, täytyy niin paljon hehkuttaa että hommaavat äänestämälle niin kuin kandidaatilleen, voisiko tällä periaatteessa sanoa, sen sellaisen niin kuin oikein kunnon palkintosetin ja haistattaa paskat Tubeconille heidän käytöksestään. Sitten itse Tubeconin suhteen, no, mä en oo koskaan oikeastaan tykännyt kovinkaan paljon Tubeconista, että vaikka mun arvostus ei ollut mitenkään niin hirveän korkealla Tubeconia kohtaan missään kohtaa, anteeksi nyt vaan, niin täytyy sanoa, että kyllä se on laskenut näiden myötä aika paljon, koska siis voisi olettaa, että silloin ensimmäisen kerran postissa oli ehkä jotain viiveitä ja tällaista. Ehkä siis, en mä oikeastaan usko, että heillä mitään viiveitä olisi.
koostittamisen kanssa, koska no, itsekin olin mukana eräässä kirjaprojektissa, semmoisessa kuin Tubettajat, kuka kukin on kirja, ja se oli siis myytävänä siellä Tubekonissa. Ja muakin haastateltiin sinne. Mä en kuitenkaan päässyt itse Tubekoniin, koska no, mä olin tulossa parin kaverin kanssa, mutta he eivät saaneet lippuja. Ja mä en halunnut yksin mennä sinne, joten mä möin sitten mun lipun eräälle katsojalle itse asiassa tuossa Hartwall Areenan pihalla tapahtumapäivänä. Ja niin hän halusi sen kaverille, joten möin sen sitten ja menin sitten itse sieltä pois. Et, sen takia mä en saanut sitä kirjaa ja luvattiin sitten, että jokainen, joka on mukana projektissa, saa kirjan ilmaiseksi. Ja lähetettiin sitten sähköpostia mulle, että ja laitoin siihen osoitetiedot ja meni ehkä 2 viikkoa, niin mä sain sen Tube-kirjan, että jos siinä vaan menee 2 viikkoa, niin ei voi mennä jotain pari kuukautta, että niillä on 2-2 saisi palkintonsa, että herra Jumala, missä se oikeasti on se palkinto. Tai sitten se on vaan niin huono, että niillä ei sitä vitsin niin kuin kertoa, että mikä se oli. Joka tapauksessa uskon, että suurin osa, tai siis eiköhän kaikki nyt ymmärrä, että mistä tässä on kyse, että mistä sitten johtuu, että Niilo 22 ja Marko Boyn kaltaiset henkilöt eivät saa niin kuin samanarvoisia palkintoja ja sitä paitsi todella myöhässä tai ei ollenkaan, niin kyllä se vaan vaikuttaa erittäin, erittäin vahvasti siltä, että tässä on nyt kyse tietynlaisesta syrjimisestä, koska Marko Boy ja Niilo, mä uskon, että tässä suurin osa tietää, minkälaisia videoita he tekevät. Ja sanotaanko näin niin kuin yhdellä sanalla hienovaraisesti, että he tekevät vähän erilaisia videoita. Siis he tekee vlogeja, mutta he ovat niin kuin henkilöinä aika erilaisia. Ja he molemmat saa aika paljon, no Marko Boy ei ehkä saa niin paljon vihaa, Niilo saa aika paljon vihaa. Ja Marko Boy sitten, no heillä on about samanlaisia katsoja, sanotaanko näin, että Tubekon vähän niin kuin ajattelee tässä, että he ei ole osa sitä heidän tuotettaan, että he ei ole mitään semmoisia kansikuvapoikia ja tyttöjä kuin mitä heillä nyt siellä on Tubekonin sivuilla jne. Ja ajattelee siksi, että koska ne vlogit ei ole hienosti leikattu ja pyntetty ja näin, vaan semmoista niin kuin, oikeastaan sitä, mitä vlogit tälleen ennen oli enemmän. Ja nykyään voisi niin kuin sanoa, että Niilon ja Marko Boyn vlogit poikkeaa aika paljon tästä nykyisestä valtavirrasta. Mutta se ei ole mitenkään niinku oikein missään nimessä mun mielestä. Et ihan ensimmäisestä Tubekonista lähtien mä oon huomannut tällaista arvojärjestystä tässä niinku tämän tapahtuman kohdalla. Että vähän niin kuin Tubea varsissakin, että siitä nyt jotkut tämmöiset suomalaiset tubettajat on tehnyt jotain videoitakin aikaisemmin muistaakseni, että ei se Tube ole, vaan se on mikään tärkeä, se ei näy sun CV:ssä. Ei siitä niin kuin oikeastaan tässä kysymyskään, että kysymys on nyt lähinnä siitä, että minkälaista kohtelua jotkut saa, ja kun tässä niin kuin selkeästi laitetaan porukkaa jonkinlaiseen arvojärjestykseen, että mikä tekee yleisön suosikista sellaisen, että se saa näin niin kuin matalan arvoisen palkinnon ja nämä muut saa jotain iPhonea ja sen semmoista, että mitä vitun järkeä semmosessa oikeasti on. Että joo, nämä tekee erilaisia videoita, nämä Niilot ja Marko Boyt, mutta ei se niin kuin oikeuta tommoseen kohteluun mun mielestä ollenkaan. Ja minä, jos joku, vihaan yli kaiken sitä, että ihmisiä laitetaan arvojärjestykseen. Ja siis, nyt ei puhuta mistään sellaisesta, että ns. Tavallinen kansalainen ja presidentti. Ei mitään sellaista tietenkään, siis totta kai niin presidentti on silleen periaatteessa niin kuin paljon korkeammassa arvossa niin kuin meidän yhteiskuntamme kannalta, mutta mä nyt puhun siitä, että kun on YouTubettaja, ihan vaan niin kuin suomalainen YouTube-yhteisö, niin miten sellainen, jolla on 50 000 tilaajaa, on ihmisenä jotenkin arvokkaampi kuin joku, jolla on sitten vähemmän tilaa, ja mä en tiedä, onko se siitä sitten, se ei ole oikeastaan siitäkään kiinni, vaan se on siitä, että, tai miten niin kuin Tubekonin mielestä, se on kiinni siitä, että minkälaisia videoita he tekevät, ja poikkeavatko he kuinka paljon siitä niin kuin valtavirrasta heidän tuotteestaan, missä yritetään niin kuin luoda tämmöinen ylipositiivinen kuva
enimmäkseen yläasteikäisille nuorille, että hei, kaikki on niin iloista ja maistakaa vaan vittu paska oikeasti, mä en voi muuta sanoa. Ja mä haluaisin nyt kunnon keskustelua kommentteihin tästä aiheesta, jos siihen haluatte osallistua, koska mun mielestä siis tästä pitäisi vaan keskustella paljon enemmän ja tuoda tää julki. Sitten jos joku tämmönen mua paljon suositumpi suomalainen YouTubettaja katsoisi tän jollain todennäköisyydellä, niin haluaisin tietää, että miksi sinä et ole osallistunut tähän keskusteluun mukaan, koska siis nämä nyt on huomannut tässä Suomitubessa, niin sanotaanko näin, että ne isoimmat nimet pysyy hiljaa tällaisista asioista, tämmöisistä aika niin kuin vakavista asioista, että puhutaan oikeastaan vaan tosi positiivisia asioita tai pysytään mahdollisimman neutraaleina eikä reagoida mitenkään. Ja mähän en siis nyt sano, että jos tapahtuu negatiivisia asioita, niin siitä on pakko puhua. Ei, mutta kun nyt on kyse tällaisesta manipuloinnista Suomen suurimman YouTube-tapahtuman kohdalla, mikä on tosi iso osa tätä NS-Suomitubea. Ja sitten kun siinä niin kuin tapahtuu tällaisia asioita, niin on mun mielestä aika tyhmää ja oikeastaan jollain tapaa ehkä nössöäkin, että pidetään suut supussa. Tämä on vaan mun rehellinen mielipide asiasta. Ties. Eipä oikein meikäläisen kannalta muuta, mutta vielä tähän loppuun, että todella iso keskisormi Tubeconille, heidän järjestäjilleen, ja älkää mun katsojat ihmetelkö, että te ette mua Tubeconissa tuu koskaan näkemään, ellei tää asia muutu. Että palkinnot kuuluu heille, ketkä sen ovat ansainneet ja voittaneet. Ja ylilaudalle todella isot hatunnostot ja tosi paljon peukkuja teille. Eipä meikäläisen kannalta muuta. Nähdään tulevissa videoissa. Se olisi morjes.